ruskeita oravaa siihen. Siperian oravaa on pyrstös. Tässä on sellainen aika tuuhea pitkä pyrstö, että se kantaa sitä. Joo, tässä on tämä koukku tämmöinen, ehkä vain tämmöinen kolmeeksi pitkä, niin saa olla nyt pikkasen pidempi. 1,5 kertaa koukun varren mittava pyrstö. Koska me jäljitellään tämmöistä lievästi vangattulta pikkukalaa, niin siihen pitää laittaa keskelle eläintä tämmöinen punainen spotti. Se on ikään kuin veressä lihalla. Aisyppiä. Kiipeettees, joka estää tuon marabuun kietoutumisen tuohon koukun ympärille, niin valkoista bakteeria laitan siihen. Pitää sitoa se semmoinen suht levelle tuo, että se niinku tossa niinku puolet on koko halkaisesti kiertää toi kimppu ja melkein tuonne pyrstöön asti, mutta ei ihan pikkasen etää vojaksi. Sitten siihen tulee marmuuta. Pitkä sirppimäinen siikana on paras. Ei semmoinen tuuhe, untuvainen, nukkainen, vaan tämmöinen ollut sirppi. Epäkuranttimateriaali pois tuolta. Otetaan toiselta puolelta kaikki semmoinen yhtä pitkä, eli mahdollisimman pitkä tavara yhteen nippuun. No. Tyvet kun on tasa, niin sitten on laplatkin tasa. Tulee tuonne tuon alussiivin mittaisena. No. Sitten siihen laitetaan vähän tuommoista Ansivingin kimaletta hopeista.
saa kiertää ton siivin niinku tosta kautta ympäri. Tein tallemmata tuonne päälle ja sivulle saa tulla. No ja sitten laitetaan sitä marapuuta vielä lisää siihen toiselta puoliskolta tavaraa. Se on pikkasen vaikka lyhkäisempi tällä kertaa. Laitetaan tämä ehdon koukun päälle. Sitten lähdetään kettua siihen päälle, musta kettua niin selkää markkeroimaan siihen. No ja sitten laitetaan siihen jotain tuppaustavaraa tuon päähän. Semmoinen. Noin. Kerron nyt vielä tästä tuota kalastustekniikka. Periaatteessa niin kun aina kun vesi kun lämpenee nyt sen verran, että se on niin muutaman asteesta jo, niin sitten kalan pinta aktiivi heti. Että sitten ei tarvitse niin upotella enää. Et kyllä siinä, niin kun, siellä 6-7 astetta sieltä sinne kun päästään sit siitä eteenpäin, niin kyllä niin tämmöisiä sitten voi tarjota. Tämä ilmeisesti on jo kivemmällä kalustolla. Joo, kyllä, joo.
pystyy heittämään ihan minkälaisella vaalla vaan. Ja kyllä tätä edelleen voi käyttää minkälaisella vaalla vaan, mutta eihän niitä sillä tavalla kiva heitellä. Melkein kannattaa yrittää sillä tavalla niin aina niin ankkuroida se heitto jonnekin veteen takana ja sitten siellä sitten linota se jonnekin. Että ei kannata yrittää ilmassa pilkomisen raskaiden. Eli koittaa saada näin tyylistettyä tällä siimapätkällä, saadaan vähän pituutta tälle verholle lisää. Joo, niin ensin kiinnitetään nämä kaksi koukkuu toiset. Täällä tässä pitäisi olla jokaisella sitä monofiilisiimaa. Mä oon itse käyttänyt silleen, että mä oon laittanut siihen solmuja ja jättänyt vähän häntää siihen. Tää ainakin pitää. Eli tää nyt se etumainen koukku tulee olemaan tämä. Sitä taas ensin etumaisen koukku kiinnittää. Se jää väkisin tommonen pieni kunssi, kun nää paksuu siimaa käyttää. Mut se ei sieltä tuu näkymästä. Tää on se tolleen. Voit ihan laittaa reilusti niitä lankakierroksia, tähän tulee duppa-runko, ne häipyy sinne alle. Laitettakaa tänne päähän nyt kumminkin tilaa sitten vielä, kun siihen tulee ne siipiä kiduset. Mieluummin tää sitten tosta jää joku 5 milliä paljaa. Itse asiassa voi sitten niin pitkälle tänne suoraan osaa tuossa koulussa vähän riittää. Silleen ettei se taivu kovin paljon tänne alas. Sitten se onkin homma tämän koukun osalta selvä, että siihen voi vetää pienen piirrosolumen tuohon. Ja vaikka lakata sitten